Mitä siellä lapsi on taas tehnyt? Voi helvetti, helvetti. Voi helvetti. En mä se ollut. Onkas tää hieno? Aika nätti. Oot sä nähnyt Sofiaa? En. Onko Sofia olemassa? Onko? Hei. Onko hei? En mä tiedä. Minusta Sofia on hämmentynyt. Niinhän on. Mitä me teemme? En tiedä. Minulla on suunnitelma. Etsitään Sofia. Oliks toi se suunnitelma? Hei. Oliko hei? Mitä jos Sofia on Nakkilassa? Miten? Meidän on tehtävä jotakin. Kerrotaan muille. Joo, se on hyvä idea. Pakko mennä jotain tehdä. Niin on. Pakko tehdä jotain. Moi taloon! Mitäs te teette täällä talossa? Sofia on karannut. Kuulit sä jo? Oi, mie en oo kuullut sitä juttua. Et vai? Se on tärkeää. Ai jaa. Niin, että se karkas sitten. Miten sille voi? Kerrotaan muillekin. Laitetaan tää pöytä hyvin, ettei Seppo ala huutaa. Ai nimi on jo Seppo, niin anteeksi. Hei, mitä sä siinä teet? Älä tuijota. Mä ajattelin, saaks mä viikkarahaa, niinku, mä menen kattoo Sofiaa, niinku, ymmärrät sä. Kuules nyt. Mitäs ja sinä? Sun pitää tulla siivoa. Hei, yksi juttu nyt. Ensinnäkin Sofia ei on karannut siis. Niin. Ja toinen juttu, et saa viikkorahaa. Miksi? Please. Vai herra jästäs. Mä kysy kanalta, antaako se sulle vähän rahaa, kulta pieni. Niin, kulta. Kana on. Hei moi! Kana on. Mitäs sulle on kuullut? Kana on vähän. Mä kuulin vähän. Voi Sofia. Sofia on karannut. Kiva. Ei nauru. Mutta onko Ei toi oli naura. vitsi? Ei, se on totta. Sofia on pois. Voi ei. No, etkö etsi sitä? Etsin koko ajan, mutta arvaa löydänkö. Nyt minä kerron kaikille. Kuulit se juttu vähän, että kana on karannut? Kana? Se oli kyllä Sofia. Oi, anteeksi. Mä kuulin, että kana on karan. Se oli Sofia. Sä oot ihan kurra. Mä tuntuu, että sä oot vammainen. Vammainen? Onko mä vammainen? Älkää haukkukaa mua, please. Mut mä haukun. Niinku he. Älä naura mulle, se on rumaa. Sofia on karannut. Sofia raukka, häntä varmaan pelottaa paljon. Pelottaa. Heippa! Ihan kun tuolla olisi joku. Voi herra jästäs sentään. Paklasit sä mua? En missään tapauksessa. En tämä ollut. Saa turpaa. Tässä sitä kävellään. Eteenpäin vaan. Tässä sitä juostaan vaan. Hitaasti liikutaan. Eikö se kiva laulu? Minä ostin sen. Ostit? Mä kun luulin, että sä keksit sen. Aina sieltä luulet kaikkea. Mitä siellä luulisit? Onks mä kiva? Ai kiva. Oi, pikku Antti tuli. Eilen kyllä. Pikku Antti. Ai niin, Sofia on karannut, muistit sä? Sofia karannut? Mun täytyy kertoa heti kaikille. Moi, mitäs kuuluu? Me poltetaan vähän tupakkaa. Hyvinhän se kuuluu. Mut oot sä kuullut, että Sofia on karannut? Siis mitä? Ei Sofia ole mitään karannut. Sofia on karannut kyllä, niin minä vaan kerron. Ai jaa, meidän pitää lähteä ettisikoon. No, ei se nyt mitään. Kyllä tästä. Ai. No, mun pitää tänään vähän etsiskellä Sofia. Kuule, Sofia on karannut. Ja se on huono homma ja siellä ottaa tolleen, vaikka sä oot Sofian isä. Tanssin päivin, tanssin ain, ju, tanssin päivin, tanssin ain, ja, lihaa saa, ja, lihaa. Moi. Moi, kattos tätä, hui. Moi, Kattos mitä ruokaa
Ootas, älä huua nyt, mä tein ruokaa, herkkua. Mitä ne tekee? Mitä ne tekee? Oi kattos, mitä herkkuu. Mitä sinä kulta teet, herkkumumma sulle? Hei, saaks mä nyt sitä viikkorahaa? Mä oon toivon. Hei, et sinä mitään niin, saa. viikkorahaa. Mitä viikkorahaa saa? Niin saa mitä viikkorahaa. Aivan saatko viikkorahaa. Kato, sinä saat ruokaa. Olen kana, tiesittekö? Miten sä nyt tähän olit? Mitä sä nyt tähän olit? Minä olen Jaakko. Anteeksi, Manna. Mä ottaisin yhden kaljan. Ai jaa, tää ei oo mikään baari, tiesitkö? Ai jaa, et tiennyt? No kiitos rahasta vaan. Kiitos vaan, kiitos. Pitikin antaa sulle rahaa, se on ihan pöttöpää. Sofia on karannut. Niin, mitäs siitä? Sehän on vain Sofia. No Sofia on ihana. Ai jaa, minusta on aika tyhmä. Mitä? Tulin kahville näin. Hei, tiesitkö, että Sofia on karannut? Piti kertoa näistä kaikille. Kyllä mä taisin tietää jo. Sä kerrot sen mulle aamulla. Ai jaa. No Sofia on karannut. He? Ai jaa, mä oon kertonut aika monelle. Ootko? Hyvä, levitetään sana. Joo, ehkä Sofia löytyy vielä. Huudan näin, Sofia on karannut. Katos tätä. Moi. Niin, mutta katos tätä pohjapiirustusta. Tässä on Niin, mitä Sofian siinä? karkumatkan reitit. Ai joo. Miehän on sen isä, niin minä tiedän paljon enemmän. No äläs nyt, minä tiedän enemmän. No minä kyllä tiedän enemmän, koska minä olen Sofian isä ja minä tiedän sen vipellykset aina. Katsos, malja meille. Niin juuri malja meille, eikä hänelle tyymälle. Ei kerrota hänelle. No sille ihan tytölle. Hän ei saa ikinä viikkorahaa. Niin, eikä saakaan ikinä. Hän ei saa ikinä viikkorahaa. Ai kun tässä on mukava. Niin. Mut yksi juttu. Mitä jos se pyytää viikkorahaa taas? Jos se pyytää, niin sitten me sanotaan ei. Hän voi tulla. Ai niin, Sofia on karannut. Niin just mä tiedän kultaa. Mitä jos Sofia tulee tänne näin? Sitten me nappaamme hänet. Niin nappaammekin, koska se on kadonnut ja sitten me saadaan rahaa. Rahaa, ja sitten meistä tulee likkaa. Mutta entäs Sofia sattuu? Minua ainakin sattuu sydämeen, jos Sofia sattuu. Sofia. No Sofia. On se nyt aika paha juttu, jos jotakuta sattuu vähän. No on se nyt aika paha juttu, joo. Mut ei se nyt haittaa mitään. Ai ei vai? No ei se mitään sitten. Olemme vähän. Hei muuten, pitää kertoa kaikille, Sofia on karannut. Ihana myssy! Onko se Sofian? Onkin, ihana Se, myssy. löytyykö se sieltä maasta? Voi Sofian myssy on. Missä Sofia raukkaan? Ompelet sä sit? En, kun mä löysin sen maasta. Se on Sofiaan, ihan varmasti. Ai jaa, mut mistä sä tiedät? No se on Sofia, voi Sofia, mitä me teemme?